Well, vähän on. Niin sanosta kumpaa. Joo. Pianisti, kapellimestari ja kamarimuusikko Ralph Cotuni. Millaista suomalaislasten ja nuorten kulttuurinen hyvinvointi voisi parhaimmillaan olla? Joo, se on suuri laaja kysymys ja äärettömän tärkeä kysymys. Ja mä uskon näin, että jokaisella lapsella, riippumatta mistä hän tulee, mistä maailmankolkasta tulee, niin on syntymästä lähtien ja haluaa oppia asioita. Ja siihen oppimiseen ei kuulu pelkästään sen ympäristön tarjoama oppiminen, vaan niiden alitajusten tuntemusten oppiminen, jotka on tavallaan haasteellisia. Siis jokaisella lapsella on kiinnostuksen kohteita, ja ne kiinnostuksen kohteet totta kai saattaa olla hyvin laajalta alueelta, mutta ne on useimmiten semmoisia, joita vanhemmat ihmiset ei huomaa. Ja lapsi ei osaa välttämättä niitä ilmaista ollenkaan. Ja tämä on musta se lapsen alkava kulttuuri, että hän oppii vähitellen itse tiedostamaan ja toivomaan, ja sitä kautta sitten vähitellen myöskin suorastaan vaatimaan, että ne haasteet tulee tyydytettyä ulkopuolisen maailman taholta. Ja sitä kautta syntyy semmoinen kulttuuri, jossa jokainen ihminen pikkuhiljaa löytää oman paikkansa, siis sillä tavalla, että siihen liittyy kaikkein tärkeimpänä se oma henkilökohtainen persoonallisuus ja omat lahjat. Ja ne tavallaan niin kuin ne halut, ne oppimishalut tulee tyydytettyä oikealla tavalla. Ja mä kutsusin sitä demokratiaksi, se olisi kulttuuridemokratia, että jokainen saa omien taipumustensa ja toiveitteensa ja tarpeitteensa mukaan. Eikä suinkaan niin, että esimerkiksi että jokainen lapsi pistetään samaan muottiin ja opetetaan samankaltaisia asioita, riippumatta siitä, millainen ihminen on. Kiitos.